Veistos Tairikselta jota herätti kysymyksiä. Katselista, eikö vaan? Joo, mikäs mies se tässä? Liittyykö tää Savonlinnaan jotenkin? Mä luin sen kirjan Hyvänjoen. Semmoinen, että on pari vuotta sitten tuli. Siinä kato, Otetaanko selvä? 10 naista, kato, otti näkökulma tähän mieheen. Niin. Hänen vaimoja oli ja sitten ilmeisesti kasvatti perheen äiti ja niin. Ei sillähänkään lapsuus, niin kaksinen on. Siinä, tossa noin. Mut siinä se vaan nyt patsas seisoo. Ja Ei oo vielä meikäläistä tunjoita. tehty. Ei vielä. Ei vielä. Ei vielä. Ja Käy. ojamaa tullut pihaan. Tulee, ellei sitä pureta sitä koulua. Joo. Savonlinnan kirjakaupunki lukee tässä kylmässä. Savonlinnan oma muoto. Joo.